Tässä tulee reppu, jos on todennäköisesti maailman järein lukitusmekanismi. Me haetaan säännöllisesti Haakliftilta kuormaliinoja ja hukkapaloja, joilla me pyritään keksimään uusia käyttötarkoituksia. Me haluttiin luoda mallisto, jos nämä hukkamateriaalit seisoo keskiössä ja tuo jokaiseen tuotteeseen kivoja yksityiskohtia. Tänään me ollaan Ompelimolla Sastamalas ja te pääsette näkemään, kun me valmistetaan ensimmäistä onnistunutta mallia meidän koukku-selkärepusta. Näissä valkoisissa repuissa on hyödynnetty muiden yritysten ylijäämää PVC-kankaasta, josta on aikaisemmin muun muassa valmistettu isoja hiekkasäkkejä. Valkoisen kankaan lisäksi reppuun ommellaan oranssia kuormaliinaa, jonka murtolujuus on noin 5000 kiloa. Ton kuormaliinan jatkoksi me valittiin massiivinen keltainen salpakoukku, jonka murtolujuus on niin ikään lähemmäksi 5000 kiloa. Laukun ulkopuolella ommellaan vetoketjullinen tasku, josta saa helposti otettua vaikka passin ulos lentokentältä ilman, että tarvitsee ottaa reppua pois selästä. Repun säädettävät kantohihnat on valmistettu kierrätetystä PET-kankaasta, jossa on hyödynnetty merestä kerättyjä muovipulloja. Malli alkaa näyttää valmiilta, seuraavaksi katsotaan miltä se näyttää. Mä pakkasin tänään töihin mukaan mun läppärin, kuulokkeet, vähän muuta pikkusälää ja vähän vaatetta. Mulla on myös ollut mökkireissulla reppu mukaan ja sinne mahtuu hyvin vaatteiden lisäksi vaikka hygienialaukku. Ja noiden lisäksi ulkopuolella olevaan taskuun saa hyvin mahtuu vaikka lompako ja puhelimen. Ja tältä näyttää meidän koukku selkäreppu. Ja näitä on nyt verkkokaupassa 3 eri värissä. Ja näihin suunniteltiin tietenkin omat tuotelaput noiden Design from Finland ja avainlippumerkkien lisäksi. Kerro meille mitä mieltä sä oot ja me kerrotaan muista tuotteista myös lisää kohta.